sitten pitkänä Ndiaye toiselle puolelle pääsee mies ja siinä on tyhjä maalin paikka ja siinä tulee FC Lahden 4. osuma tähän iltaan. Jordao Cardoso vie FC Lahden tässä ottelussa ensimmäisen kerran johtoasemaan ja se on 4-3, joka taululle kirjataan. Pallo Ndiayen toiselle puolelle. Jordao Cardoso pääsee uiskentelemaan ja se on nyt sitten jälleen Senegal. Kannattajana välisiin asioihin, niin nytkin ne lauletaan HJK:lle tuolla Lahden välinen osassa. Nyt Cardoso tästä tulee 2-0 vielä siitä sinne keskelle. Ja näin se vain on, että FC Lahti katkaa. Kahden maalin katkomatkalle Pablo Andrade nikkaa siitä lähietäisyydeltä. Riikonen ei saa nykkeetyä. Lukinies uudestaan syöttö taustalle. Cardoso keskityy. Jälleen on pallo verkossa. Keskemmälle. Menee jotenkin vielä Lopezille siellä. Välistä. Tämä nyt ei kuitenkaan Lahden edessä aiheuta, kuten Just you need some gas on. keskelle. Todella, mutta jotkut jengi sitä tavoitetta noudattaa paremmin kuin toiset. Haistava paikka ja Silloin karsinnoissa ylitse muiden Lahden pelaajista. Tämä Lopez! Andrade vielä yrittää. Cardoso. Hyvä liike Lopezilta. Aadasson panosta, mutta siitä huolimatta FC Lahti kauden tärkeimmässä ottelussaan ei pystynyt oikeastaan kunnon maalipaikkojakaan tasaisesti luomaan. Tänään on ollut eri juttu. Lopez. Joukkueelle. Tuntuu sitä miltei joka puolella kenttää lukin, jos tänään ollut. Sitten avataan pallo pystyyn. Ndiaye pääsee kuin pääseekin pelastamaan tämän tilanteen. Hänen Tuntumalle hyvän näköinen pallo tulee, mutta jatkaja ei kuitenkaan vielä löydy. Sitten Cardoso. Tässä vielä uudestaan Cardoson pallo takaa nyt on alueelle. paikkaa takana, siellä on uutta Selander paikkaa. jatkaa ja Lopez laittaa. Cardoso. Jordao. Halilovic. Jordao. Lopez, onko hattu tenku? Hyvä syöttö keskustaanotto ruoppii. Nyt sitten viides kulku. Älä mitään sen arvoisempaa tulee. Cardoso. Tämä on ajatus, oi! Ja Tepsi. Pystyy voittamaan 3-2 vapaututemuksen sisään. Todella viedetty Lahden 2. Sitten Akseli Puukko. Nostaa palloa hyvin linjan taakse. Jordao Cardoso. Haastaa ruoppia. Just you need some Haastaa gas vahvasti. on. Sitten on Lopezin. Nissinen. Järkyttävä syöttö. Manovic. Keri Akseli Puukko. Nyt tulee Luke Blanche. Hieno liuku Jordalta. Hän nappaa pallon siitä. FC Lahden haltuun. Jordao. Lukinies. vasemmalla laidalla ottaa pallo haltuunsa. Lähtee haastamaan. Sitten Blanche näyttää oikealla, että täällä on tilaa. Syöttö jää kuitenkin Jordao jalkaan ja hän lähtee nostamaan Lahden hyökkäystä. Jordao vahvasti kohti keskustaa ja kyllä siinä jalatihen väliin tästä toisesta maalista on vaikea näin haussia syyttää. Felix Strauss yhden vähän huonomman katkon HJK on haltuun jätti ja nyt pyrkii pudottamaan takaviistoon. Me kaadetaan. Nevalaisen pilli ei soi tässä kohtaa. Yleisö vähän rangaistus potkun perään. Pialainen musa Jantta tarjonnut jo tässä ottelun alkuhetkillä. Sitten Cardoso lähtee nousemaan ja Cardoso. Reed asettelee ja laukoo. Tällä neljäs kulku. Onnistuu Cardoso. Keskellä voimaa.
onnistuu kuitenkin